se, joka on hyvän näköinen ja erinomainen reaktio torjunta Jere Koposelta. Koposelta on kyllä kerta kaikkiaan loistava. Ja tässä käy ratkeaa! Ai miten mahtava torjunta Jere Koponen! Koponen torjuu. Tämä laukaus lähtee Riku Riskiltä, mutta parempi on vielä Jere Koposen torjus. Ja sinne se menee. Hyvin on Koponen tuossa tilanteessa mukana. Lupattuna kyllä sen taivo vetää ja Koponen torjuu. Kun Koponen jälleen tulee sieltä ja hampa tilkät. Yeah.
Vaaran jalkaa nuolen ja siitä irtoaa sitten Alvylmäki. Ja nyt se sijoitus, Koponen saa kättää välin. Todella tyylikäs vastaantulo Jere Koposelta.